It's Mr. 305 checking in for the remix. You know they had that 75 Street Brazil. Well, this year's gonna be called Calle Ocho. Que hola gata, que hola omega. And this how we gonna do it. Dale! 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. I know you want me. You know I want ya. I know you want me. You know I want ya. I know you want me. You know I want ya. Mukavalta tuntui, kun käskettiin minun maailmalle mennä. Ne käski ajella minun, ne käski laulella minun, ne käski rennosti minun esiintyvä. Ne sano pihalle, missä sydämesi oli väärähdellyt. Kun asiasta selkää ja tyhjästä ei mitään, ja siihen minut oli nöyty.